miten kaikki on saanut alkunsa, että miksi on Haunted Plasma? Silleen aika ehkä jopa epätyypillinen story sille, että Matt McNerney, joka Svartilla oli silloin COVID-2020 loppupuolella, niin kuin kaavailisti 2021 vuodelle semmoista Roadburn Redux, semmoista Roadburn-festivaalin, niin kuin, joka normaalisti on ihan niin kuin, paikan päällä, semmoinen kaupunkifestivaali, niin teki se aika kunnianhimoisen niin kuin, nettiversio siitä omasta tapahtumasta. Sitten siellä tapaa olla semmoista jotain eksklusiivista sisältöä aina melkeinpä. Ja mä oon itse ollut aikaisemmin mukanakin jossakin semmoisessa. Niin sitten oli vaan niin kuin, että Svartin puolelta useampikin bändi, ja sitten oli semmoinen idea Mätillä, että mitä se olisi semmoinen joku spesiaali juttu, jossa olisi vähän niin kuin joku ihan uusi projekti TMS. Niin sitten Matt vaan niinku suoraan, se olisi oikeasti miettinyt tai jopa ehkä, niin kaveri vähän silleen, että no hei, että lähtisikö sä, ja sitten kysytään Timoa ja Tomia mukaan, että niin kuin Matt ei sille itse ajatellut, että hän välttämättä siinä on, vaan semmoisena enemmänkin starterina siihen juttuun. Ja sitten mä olin silleen, että totta kai, kun mä oon kaikkia jäbien tuotantoja tosi paljon dikkailu ja kuunnellut, ja olin niin kuin, että ilman muuta. Ja en silleen henkilökohtaisesti, ei tuntenut jäbiä, mutta oli silleen tosi heti kiinnostava asetelma silleen. Ja ei, siinä alettiin keskustelemaan sähköpostilla vähän siitä, mikä se idea ja tematiikka voisi olla. Ja sitten niin kuin, että mistä lähdetään liikkeelle. Ja sitten lähdettiin jameista liikkeelle. Mentiin ihan Timon studiolle tekemään semmoisia niin kuin, tutustutaan toisemme musiikillisesti sekä niin kuin ihmisinä. Ja silleen se oli aika hauskaa, kun heti rekki pyöri, kun eka täysin semmoisia vapaa-jameja. Ja sitten siitä nopeasti tuli aika hyvin semmoinen teemakin tuolle levylle, että niin kuin soitetaan siinä studiolla jamei, ja Tomikin soitti niin kuin synähommaa siinä. Ja sitten nauhoitetaan kaikki, ja sitten mä menen himaan ja editoin jotain, ja lähetän jäbille, ja sitten jäbät tekee siihen jotain ja toisinpäin. Ja niin kuin edistetään sitä biisiä tietyllä tavalla sille perse edellä puuhun, mutta niin kuin silleen, että siinä on se maailmanrakennus on jollain tavalla olemassa sen jamin muodossa. Ja sitten siitä niin kuin jalostuu se tavallaan se niin kuin sävellyksellisiä elementtejä lisää siihen. Ja kyllä se aika nopeasti alkoi näyttää siltä, että siitä niin kuin levyäkin varmasti kannattaisi tehdä. Mutta että niin kuin ensin nyt se live-homma, että se tehtiin aika kovalla tahdilla, että mitä sinä Timo oli joku 3 kuukautta aikaa, 4 kuukautta aikaa äänittää sitä niin kuin tavallaan live-hommaa ja saada ne Joo, biisit sellaiset. se oli silleen, nyt kun sä sanoit ton, niin mä rupesin jotenkin jopa miettimään, että se oli jännä, että se tavallaan se Roadburnin keikan kesto oli tietyllä tavalla sellainen LPn niin kuin kesto, että me tehtiin, oliko siinä Roadburn livessä niin kuin 3 samaa biisiä, Joo, mitä on tuossa levyllä, kyllä. niin jotenkin sitä oli hauska tehdä, kun se aluksi ei ollut se, että aika paljon tuli tehtyä sitä liveä varten sitä työtä sitten, ja sitten se liven jälkeen se oli jotenkin superhelppo mennä sitten niin kuin studioon tekemään niistä sitten niin kuin studioversiot niistä biiseistä. Kyllä. Silti me siellä studiossakin toki niin kuin samaa vähän niin kuin sitä dogmaa tietyllä tavalla käytiin, että niin kuin nauhoitetaan aika paljon ja aika silleen improten niin kuin asioita myös. Jopa niiden ihan alkuperäisten ekoissa jamisessioissa olevien raitojen päällä, mitä mä olin kotona edannut. Että tavallaan, että siinä oli koko ajan vähän se, niin kuin, että sitä niin kuin pidetään arvossa sitä ensimmäistä improvisaatiota ja niin kuin mutiloidaan sitä ja soitetaan siihen lisää tavaraa tai vähän eri tavalla. Ja sitten, että se on niin kuin koko ajan vähän se niin kuin sessio silleen muokattavissa sen suuntaan, mitä se biisi sävellyksellisesti tuntuu, että se vaatii. Et siinä oli koko ajan vähän niin kuin myös niillä jälkimmäisillä studiokerroilla sit niin kuin se dogma koko ajan. Mutta joo, siinä se startti ja nyt ollaan levyn äärellä sitten. Joo, tavallaan siinä oli kanssa, jos miettii tuollaisia
aikakausia, niin ainakin omassa tekemisessä se projekti, kun se tapahtui silleen korona-aikana, niin se jotenkin melkein toimi sellaisena, se Haunted Plasman levy sellaisena siltana niin kuin ikään kuin tällaiseen uuteen aikaan, mikä sitten mun mielestä on alkanut sen koronan jälkeen. Et jotenkin tekeminen on muuttunut aika paljon, eikä pelkästään sellaisista niin kuin itse luoduista syistä, vaan ylipäätänsä tuntuu, että koko musamaailma on niin kuin tosi erilainen niin kuin ennen koronaa ja koronan jälkeen, eikä pelkästään sen koronan takia, vaan varmasti aika monista syistä. Että. Puhuitte tuosta niin kuin tavasta tehdä musiikkia, että se oli niin kuin jammailun pohjalta, niin millainen kokemus tämä musiikin tekeminen teillä oli ja miten paljon se niin kuin eroaa ehkä siitä, mitä olette aikaisempien projektien kanssa tehnyt? Itsellä kaikki tuollainen musiikin luominen on niin kuin enemmän sellaista jammailua ehkä itsen kanssa ja sitten syntikoiden kanssa, että mun henkilökohtainen metodi on ainakin tosi sellainen kaoottinen, että mä teen tosi paljon äänityksiä ja sitten niistä on helppo ruveta jatkamaan tavallaan semmoisia parempia ideoita ja sitten sellaiset huonommat ideat unohtuu. Eli itselle tämän tyyppinen ikään kuin, että ollaan studiolla ja vaan laitetaan aivot narikkaan ja ruvetaan tykittämään, niin se on jotenkin oman musiikin tekemisen semmoinen niin kuin peruslähtökohta. Että mä en niin kuin silleen, joskus mä tavallaan niin kuin koen, että no niin, nyt mä sävellän, mutta aika usein mä tein vaan silleen aika niin kuin, aina valitsee ikään kuin jonkun periaatteessa, jonkun semmoisen niin kuin raamin tai kehyksen, mutta sitten kuitenkin niin kuin se on aika sellaista vapaata se luominen. Mutta sitten tavallaan mikä ehkä Haunted Plasmassa tuli sitten sit semmoinen tavallaan erityylinen niin kuin sitten se viimeistely ja tavallaan sitten niiden jamien päälle se biisin kirjoittaminen, mikä oli sitten tosi kiinnostavaa myös niin kuin seurata. Joo. Itsellähän niin kuin tuntui just niin kuin sanoit Timo, että tuntui niin kuin mä sillä tavalla kiva oli tullut semmoiseen niin kuin valmiiseen pöytään niin kuin sen kanssa, että teillä niin kuin oli selkeästi semmoinen, niin kuin, että olette tehnyt tuolla tavalla myös aikaisemmin, että itselle se on vähän niin kuin uutta. Toki ei jamittelu sinänsä, mutta meidän jamittelu on aina sitä, että meillä on 5 tyyppiä siellä kämpällä tavallaan niin kuin patsut suilla sitten ja niin kuin, mikään ei tavallaan etene massiivisesti ennen kuin ne 5 tyyppiä on paikalla. Se on aika niin kuin kaoottista aluksi. Ja sitten toi taas, kun meitä oli 3 ja sitten kaikki menee niin kuin niin kuin nauhalle siinä. Ja on niin kuin aika selkeätä tavallaan se soundi jo siinä kohtaa, kun sä kuuntelet sitä. Niin se oli niin kuin itselle se ehkä niin kuin kaikista uusin kokemus. Ja toki se niin kuin editoimisen mahdollisuus, kun aina olisi bändikämpällä koko bändillä jotain jamitella, niin se vuoto ja kaikki muu on sellaista, että et sä voi niinku sitä kaikkia materiaalia käyttää niinku, tai varsinkaan editoida, miten huvittaa. Niin sitten tässä oli se, että on niinku kaikki mahdollisuudet muokata sitä materiaalia. Itse käytetään sanaa tällä vielä paljon puhunut mutiloimisesta, että niinku sitä niinku choppailee aivan tolkuttomasti ja niinku, tosi silleen pystyy kunnianhimoisesti käyttämään myös niinku uutta teknologiaa siihen värkkäämiseen niinku ihan siitä lähtien, että et niinku, hidastelee ja pitchailee nuotteja ylös alas ja vähän niin kuin hakee kaikkea niin kuin aika kunnianhimoisia sfäärejä niin kuin siihen sävellykseen, mutta niin, että on aika ekologinen sen materiaalin kanssa, että yrittää käyttää sitä, mitä siellä on jo, mutta niin kuin tavallaan mutiloida ja muokaten. Mä tykkäsin sitä ekologisesta ajattelusta siinä säveltämisessä, että ei heti soita sitä täyteen raitoja, vaan käyttää niitä raitoja, mitä siellä on, ja sitten kun tulee se tilanne, että okei, että nyt tämä biisi niin kuin alkaa olla tämmöinen, mutta se vaatii tuon kitaran vielä tuohon, niin sitten tekee sen niin kuin siinä kohtaa. Niin tämä oli sille aika hauska projekti itselle kyllä niin kuin semmoisen uuden lähestymisen. Mennään vaikka vähän noihin biiseihinkin, niin esimerkiksi toi Machines Like Us, niin siinä just yhdistyy näitä elektronisia ja metallisia elementtejä, niin miten kun sanoitte, just puhuitte tästä mutiloimisesta, mutta miten sitten niin kuin tällainen tasapaino löytyi näille biiseille? No ehkä itselle just sen kautta, kun niitä tuossa niin kuin kotona sit niin kuin editoi, niin sen kautta minkälaisia elementtejä siellä on jo ja sitten, että mikä se lähestymistapa voi olla siihen. Et niin kuin ehkä se
yksi semmoinen iso juttu siinä on se krautrock ajatus ehkä itsellä, että niin kuin olisi mahdollisimman simppeli se niin kuin pohjanuotti asia, että se on niin kuin semmoista tietynlaista jumitusta se koko biisi ja mahdollisesti aika niin kuin vähillä biitti muutoksilla, mutta sitten että siinä, sitä on helppo seurata sitä tavallaan niin kuin rytmiikan transsia ja sitten sä voit ripotella sinne ympärille harmonisesti paljon asioita, jotka tekee semmoisen vähän niin kuin polun sinne, mitä seurata, tai erilaisia polkuja. Ja, mutta se huomio tavallaan niin kuin sinne rytmiikassa on semmoinen niin kuin keskipiste, johon on helppo upota, niin se oli ehkä semmoinen niin kuin se tasapainon ydin itsellä ehkä siinä ajatuksena, että miten niitä biisejä niin kuin muovataan, niin se tietty crowd-ajatus. Mä mietin vaan, siis että se semmoinen niin kuin yhden nuotin tavallaan urkupiste, minkä ympärillä tuossa paljolti pyöritään sitten kuitenkin, vaikka sitä ei ehkä heti huomaa, niin se on niin kuin ehkä tyypillistä just silleen KXP:lle ja sitten niin kuin omille tekemisille. Ihan tavallaan tästä tällaisesta, niin kuin, että ammattikoulu kokkipohjalta tavallaan ruvennut tekemään musiikkia, niin se on ollut sellainen. Ja tavallaan sitä aika pitkään mä olin siitä vähän silleen huonona, mutta sitten käytiin tuommoisessa niin kuin varhaisen kirkkolaulun kurssilla ja siellä tavallaan oli kiinnostavaa se, että sellainen niin kuin pyhä musiikki, niin se on aina mennyt silleen muinaisina aikoina niin kuin yhdestä nuotista melkein, että siinä ei ole sävellaja ja vaihdeltu, niin se jotenkin oli silleen, että aivan, että tämä on se juttu, että siinä on joku sellainen kosminen spirituaalisuus läsnä jollain tavalla. Kyllä, ja sitten se mahdollistaa niin kuitenkin tuollainen juttu, mikä itseä kiinnostaa aika paljon, että kun sulla on niin kuin se yksi pohjanuotti, niin sä voit tavallaan niin kuin melodisesti ja soinnullisesti kuitenkin tehdä sinne melkeinpä mitä vaan. Ja niin kuin se on vähän sellainen hauska haastekin niin kuin saada se kiinnostavaksi ja niin kuin soljumaan se biisi ja sinne eri osia. Kuten vaikka se Machines, vaikka se on ihan oikeasti sitä yhtä nuottia käytännössä se koko biisi. Mutta sitten niin kuin sillä tavalla melodisuudella ja niin kuin Mätin laululla toki niin kuin luoda sen rakenteen sinne, niin kuin, että miten se niin kuin soljuu se biisi ja miten tunnelmat myös vaihtelee ja semmoinen uhkaavuus taso tai sitten sinne huojentuminen, että miten ne saa ne jännitteet ja mahdollisesti purkamista. Toki jännitteet on tässä levyllä isompi asia kuin se purku mun mielestä. Tähän soundiin, niin mitä saitte sitten integroituun nämä eri laulajien erilaiset äänet? Mä ajattelen sen semmoisena vähän niin kuin silleen matkana sen levyn, että se niin kuin alkaa semmoista aika niin kuin uhkaavista sävyistä ja sitten se alkaa niin kuin muuttumaan sellaiseksi niin kuin vielä uhkaavammaksi, mutta sitten niin kuin menee sellaiseksi, että siinä alkaa tapahtua sellainen yhdistyminen ja ne uhkaavat asiat ei välttämättä ole enää niin uhkaavia, vaan niissä alkaa olla vähän sellainen ekstaattinen sävy. Mä ajattelin sen levyn kaaren vähän niin kuin sellaisena, että se viimeinen biisi on niin kuin täysi tavallaan singulariteetti, yhdistyminen sitten niin kuin tämän temaattisesti levyn niin kuin sen ihminen yhdistyy koneen kanssa tyyppinen asia, että se, niin kuin se voi ajatella, että meneekö se niin kuin huomaamattomasti, koska se ihminen muuttuu niin paljon sen prosessin aikana, että se ei ole enää oma itsensä tai se, mistä aloitettiin, ja se rupeaa tuntuu silleen se tavallaan miellyttävämmältä tai ainakin silleen, että se soljuu se muutos enemmän kuin, että aluksi on semmoista uhan tuntua, niin mä näen sen niin kuin vähän sellaisena kaarellisena, niin sitten ne laulajien niin kuin tavallaan soundit ja niin kuin se lähestyminen on silleen niin kuin sellainen tietynlainen matka myös, niin kuin mitä siinä levyn aikana tapahtuu. Mitäs Timolla? Niin, mä jäin jumittamaan sitä tavallaan sitä filosofista sellaista ihmisen ja koneen yhdistymistä, että tavallaan ei nyt suoranaisesti liity mitenkään tuohon laulajasi. Siinä on niitä loistavia Mätin
sanotuksia ja tavallaan Mätin keksimä bändin nimi, mikä sitten on luonut sitä sellaista, en mä tiedä mihin aikakauteen se liittyy, mutta tavallaan jos internetin alkuajoista ja siitä tavallaan sellaisesta vapaan tiedon lupauksesta, niin ollaan nyt jo siirrytty sellaiseen tavallaan realismiin siitä, että mitä se vapaa tieto tarkoittaa, niin jollain tavalla ehkä tässä Haunted Plasma-tapauksessa me ollaan siitä vielä joku 1000 vuotta jossain tulevaisuudessa, missä sitten koneet ja ihmiset on jollain tavalla täysin ehkä sulautunut tällaiseksi Borg-tyyliseksi yhteiseksi, en tiedä, mutta joku semmoinen inhimillinen kaiho siinä on siinä tavallaan siinä kaipuussa sitten johonkin, en tiedä mihin, mut siis jotenkin se laulajien integroiti kyllä tuntui niin kuin ainakin itselle tosi silleen helpolta ja luonnolliselta. Ja just varmasti senkin takia, koska Matt kirjoitti ne sanat, mitkä hän sitten itse lauloi ja näin poispäin. Ja se oli tavallaan se koko levyn semmoinen joku niin kuin ajatus, että siinä on niitä vierailevia laulajia sitten. Kyllä. Ja se tematiikka siinä lähti Mätiltä tosi paljon niin siihen ja hyvältä käyntiin alussa. Niin, kyllä, että ehkä koska se oli sellainen niin kuin projekti, niin sitten ehkä se ei niin kuin lähtenyt silleen, että no niin, että nyt on tämä yksi laulaja ja tämä laulaa kaikki, vaan se sen pystyy sitten, niin kuin, mutta mä itse näen sen sellaisena tavallaan rikkautena sitten kyllä enemmän, että tässä on puhuttu paljon tuon musiikin tekemisestä, niin mikä sitten tämän albumin teossa oli haastavaa? Omalta kohdalta mä voin sanoa, että se on se ihan perspektiivin pitäminen niin kuin näin tavallaan pitkän sävellystekemisen aikana ja sen, kun itse niin kuin värkkää paljon tietokoneella, niin kuin sanoin, niin mä oon usein niin bändiympäristössä enemmän, että niin kuin tehdään reeniksellä jotain demoja ja sitten niitä voi kuunnella himassa, niin kyllä siinäkin perspektiivi häviää, kun sä oot yksi soittaja siinä. Niin tässä se on vähän erilainen. Tässä on niin kuin helpotuksia siihen nähden on se, että kun tehnyt jameja, joita me ollaan niitä alkuperäisiä improvisaatioita, niin kun menee kotiin ja vaikka pari viikkoa taukoa, niin sitähän ei muista, että niissä, mitä ne on ja mitä niissä on soittanut. Jolloin sä pääset olemaan kuulija materiaalille ja sä voit vähän miettiä sitä temaattisesti ilmaista semmoista niin kuin soittajuuden riippakiveä siinä, koska sä et muista yhtään, mitä sä oot sinne soittanut, tai että se on edes sun soittamaa, niin, sitä, niin toki sen tietää, mutta ei sitä niin kuin, silleen, ei ole niin kuin kiinni sinne soittamissa, niin se mahdollistaa paljon, mutta sitten kun sitä tekee pidemmälle, ja sä oot niin kuin yksin tavallaan eristät sitä biisiä, sen rakennetta, ja sitten toki lähettää sitä jäbille ja muuta, mutta se edaamisen niin kuin tässä teki kuitenkin tässä huoneessa aika pitkälti, niin tavallaan siihen, sitä rupeaa katsomaan sitä maalausta osastoa näin läheltä. Ja sitten aina kuinka päästä taas katsomaan sitä kokonaisuutta, niin se vaatii ehkä vähän enemmän aikaa plus palautetta esimerkiksi Timolta ja Tomilta, niin kuin, että mihinkä suuntaan se on menossa. Itsellä se haaste niin kuin oli selkeästi se niin kuin perspektiivin pitäminen niihin biiseihin, mitä tavallaan, kun sulla on se koko ajan se sessio muokattavissa, että ei ylikokkaa sitä, mutta sitten samaan aikaan, että osaa katsoa ne niin kuin asiat, mitkä ei niin kuin, tai mitä voisi viedä paremmaksi tai pidemmälle tai hurjemmaksi tai painaa muuten nappeja 10 sieltä pohjaan. Joo, siis ehkä itsellä ei nyt tavallaan tuntuu itselle tämä levyn tekeminen jotenkin ehkä tosi helpolta, koska tuntuu, että siellä on niin monta ihmistä, jotka niin kuin jakoi sitä vastuuta. Ja sitten jokaiselle tuli aika paljon niin kuin erilaisia, että tavallaan käytettiin silleen ihmisten luontaisia, mitä kukin osaa tehdä, niin sitten ne teki niin kuin tavallaan niitä asioita, ja kenellä oli mielenkiintoa, että jos haastavuutta miettii, niin siis mulle, kuten mä jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin se tavallaan, miten erilainen tämä aika on nyt, että jos
esimerkiksi, että ei ollut niin kuin tietyllä tavalla sellaista selkeää sitten lopulta sellaista deadlinea, että oli tällainen niin kuin läjä materiaalia, mutta se tavallaan on niin kuin täysin itsestä kiinni, että mitä siitä tekee. Ja sitten jos oltaisiin jossain niin kuin vanhassa maailmassa vaikka 6 vuotta taaksepäin, niin tietää, että jos olisi julkaissut tällaisen levyn, niin tavallaan tämmöisen levyn kanssa voisi kiertää niin kuin maailmaa niin kuin vuoden. Että se tavallaan, mutta sitten tavallaan koronan jälkeen ja kaikki Ukrainan sodat ja muut systeemit, niin sitten se maailma on niin kuin ainakin mun perspektiivistä muuttunut niin paljon, että kun tällainen levy tulee ulos, niin ei tavallaan tiedä, että mikä sen, tai tavallaan, että mikä sen, enemmän niin kuin osasin ja ymmärsin niin tavallaan sitä maailmaa, jossa kommunikaatio tapahtuu silleen, että soitetaan keikkoja ja julkaistaan levyjä, mutta tällä hetkellä mä oon sellaisessa limbossa, jossa mä en niin kuin välttämättä ymmärrä tätä maailmaa, että miten tämä toimii, koska musta ei niin kuin ikinä tule sellaista niin kuin tubettajaa tai some-influensseria, että mä pystyisin ikään kuin keksimään omasta itsestäni ja tekemisestä sellaista tavallaan sellaista, että mä en ole vaan sellainen ihminen, niin sen takia se on niin kuin mulle haasteellista, että nyt me julkaistaan tämä levy, mutta ennen sillä, että julkaisee levy, niin sillä on ollut mulle selkeä merkitys, että sit mä oon niin kuin ainakin vuoden niin kuin soitan keikkoja, mutta nyt mä en niin kuin tiedä. Tämä on sellainen asia, joka mun pitää jokaisen levyn kanssa tavallaan analysoida niin kuin tulevaisuudessa, että mikä se levyfunktio on, se julkistamisen funktio ja sitten, että miten paljon siihen niin kuin kannattaa laittaa voimavaroja kiinni. Jos puhutaan tulevaisuudesta, niin niin kuin tuossa alussa jo puhuttiin, niin Haunted Plasma lähti liikenteeseen aika ainutlaatuisista askelmerkeistä, niin miten yhtyeen tulevaisuus näyttää teidän mielessä? Meillä on sitä jamimateriaalia vieläkin aika paljon, ja osa niistä on niin kuin jopa eritoitusut pitkälle niin kuin rakennettu nyt biisejä. Et jäi vaan silleen, niin kuin, että tavallaan, että joko tuntuu, että vähän niin kuin liian erilaista, mitä tässä levyllä on, tai sitten, että se niin kuin, että sitten kaipaa vielä aikaa rakentua hieman. Kuten sanoin, niiden niin kuin pieni aika tai välimatka siihen materiaaliin on niin kuin tarpeellista aina, niin nyt kun esimerkiksi vaikka jos 2 kuukauden päästä tässä syksyllä avaan niitä sessioita, mitä on niistä jäljellä olevista biiseistä, niin kuka tietää, kuinka nopeasti siitä jotain tulee. Mutta sitten samaan aikaan mua ainakin kiinnostaa tosi paljon semmoinen, niin kuin, että tekisi taas pari semmoista niin kuin vapaa-ajami-sessiota ja sitten katsoa, että nyt kun me tunnetaan toisiamme niin kuin henkilötasolla ja musiikillisesti paremmin, niin nämä on aina kiinnostavia vaiheita, että millä tavalla se vaikuttaa siihen, niin kuin, minkälaista jamimateriaalia tulee seuraavana, tai miten se improvisointi toimii, kun tavallaan sitä kohtaa ei saa ikinä takaisin, kun me ei tunneta toisiamme, ja vaan ollaan siellä Helsingissä, teikän siellä studiolla tuossa huoneessa, laitetaan piuhat kiinni, ja okei, sitten vaan, niin kuin tavallaan sitä ei saa takaisin ikinä, mutta toisaalta on yhtä kiinnostavia asioita sitten niin kuin potentiaalisesti luvassa silloin, kun se tunnet niin kuin musiikillisesti ja henkilöinä, toista paremmin. Että niin, nämä on näitä kiinnostavia asioita musiikissa, toisten kanssa musaa tekemisessä, mitä itse ei pysty tekemään itsensä kanssa myöskään. Joo, siis toi on jännä toi. Mä oon niinku jonkin verran joskus 10 vuotta sitten tehnyt jotain sellaista biisinkirjoitussessiota ja sellaista. Ja siellä oli yksi artisti esimerkiksi sellainen, joka kun se aina rupesi tekemään jonkun uuden tuottajan tai biisinkirjoittajan kanssa jotain, niin se ensimmäinen biisi, mikä se teki, niin oli ihan sairaan hyvä. Se tapahtui mun kanssa ja se tapahtui jo toisen tyypin kanssa. Ja siinä oli joku sellainen ihmeellinen, mutta tavallaan mä en niin kuin tunne sitä tässä Haunted Plasma-konseptissa tietyllä tavalla, koska siinä on meillä on tietyllä tavalla semmoinen erilainen, hyvin niin kuin rationaalinen jollain tavalla suhtautuminen siihen musiikkiin. Ja sitten samanaikaisesti mulla on sellainen olo, että me ollaan että kuitenkin ainakin itsellä, mutta mä tunnen, että aika monet, jotka on tässä projektissa mukana, niin on se sama, että se tavallaan se musiikin tekeminen on sellainen meille semmoinen hyvin pitkälle viety sellaisen musafanittamisen niin kuin muoto. Niin tietyllä tavalla se filosofia, että yrittää luoda jotain uutta tähän maailmaan ja tavallaan niin se semmoinen loputon optimismi, mikä siihen liittyy, niin toistaiseksi vielä sillä pääsee niin kuin
todella pitkälle, että et sitä tavallaan tekisi niin kuin myös tilanteessa, että ei olisi niin kuin ollenkaan yleisöä. Se on vaan semmoinen joku ihme hiekkamandala, mitä tekee koko aika, ja sitten se pyyhitään pois ja se lähtee jonnekin tuuleen, että et tavallaan aina yrittää tehdä sen seuraavan mestariteoksen jollain tavalla. Et siinä mielessä mä sanoin, että se tulevaisuus näyttää tosi valoisalta, koska ne syyt tehdä sitä musaa on niinku aika sellaiset todelliset ja jollain tavalla jopa niinku semmoisen niinku omaa olemassaoloon niinku vahvasti linkittyneet. Kyllä, se on semmoinen tietyllä tavalla hengittäminen ja myös se, että sitä musaa tehdään nimenomaan niin kuin sanoit, niin me ollaan kiinnostuneita siitä tavalla, että mitä tästä pystyy loihtimaan. Ja että se on myöskin mun mielestä uusien bändien niin kuin hieno asia se, joka varmaan niin kuin vanhempien bändien olisi hyvä pitää, vaikka olisi tehnyt 5-6 levyä mielessä myös jotenkin mun mielestä, on se, että sitä musiikkia alun perinkin tehty teille itsellenne ja se resonoi sitten sen verran ulkopuolella, mitä se resonoi, mutta se, että miksi sen pitäisi ikinä muuttua miksikään muuksi sen musiikin tekemisen kuin semmoisen oman mielen ja niin kuin tätä, sen oman ympäristön tutkimusmatkailuun ja pääsisäisen tutkimusmatkailuun ja kaikkea, että se saattaa jopa olla niin, että sä annat siinä samalla niille kuulijoille jotain, mutta että se on hienoa se mun mielestä se kanssa se niin kuin oma tavallaan niin kuin tutkimusmatkailu, mitä musiikin tekemiseen liittyy. Ja parhaimmillaan se on just sitä, niin kuin, että siinä ei ole mitään, vaikka se levy julkaistaisiinkin, niin siinä ei ole mitään semmoista niin kuin faniserviisiä mihinkään suuntaan. Ja uusilla bändillä sitä ei tarvitse ollakaan, kun ei niitä faneja ole. Mm. Niin se tavallaan, että niin sitten kyllä. Sama on mun mielestä hyvä, vaikka sulla olisikin niin kuin ihmisiä, jotka on ostanut sun levyjä, niin miksi sen pitäisi ikinä muuttua miksikään, niin se on kyllä kiinnostava aspekti aina taiteen tekemisessä. Mm.